Hei! Vaelsimme Suomen korkeimpaan pisteeseen Haltille heinäkuun puolesta välistä 2024. Kalottireittiä pitkin. Matkan pituus oli 110 kilometriä ja suoritimme sen 6 päivässä. Mukana matkassani olivat mieheni ja 2 alle 15-vuotiaista teiniä. Käytimme varaustupia yöpymiseen. Tällä videolla kerron, miten matkamme sujui, miten siihen varustauduimme ja mitä siitä jäi käteen. Lopussa on vinkkejä niille, jotka haluavat myös suorittaa tämän Suomen pisimmän ja haastavimman vaellusreitin. Tervetuloa kuuntelemaan ja katsomaan. 4 rinkassamme oli yhteensä noin 62 kiloa painoa, joista ruoan osuus oli noin 24 kiloa. Suunnittelimme varustelun ja ruoan erittäin huolellisesti kevään aikana ja hankimme sekä lainasimme tavaraa tähän meidän ensimmäiseen suureen vaellusseikkailuun. Pakkasimme mukaan muun muassa paljon ensiaputarvikkeita, koska koskaan ei voi tietää, mitä täällä erämaassa tapahtuu ja mistä saa apua, jos tapaturmoja tapahtuu tai sairastuu. Onneksi näistä ei tarvittu kuin rakkolaastaria ja hiukan kipukeeliä. Mukaan lähti myös hygieniatarvikkeita ja biohajoavia pesunesteitä. Tietenkin pakkasimme myös köyttä, puukkoa, tulitikkuja ja kaikenlaista muuta, mitä eräolosuhteissa tarvitaan. Laskimme, että energiankulutus on 4000–5000 kaloria päivässä, joten se vaati hyvää suunnittelua jokaiselle aterialle. Jokainen päivä oli jaoteltu eri ateriaosuuksiin: aamupala, välipala 1, lounas, välipala 2, illallinen, herkut ja sitten vielä vähän ekstra juttuja, jos vielä nälkä kurnii mahassa tai tulisi jostain syystä ekstra päivä mukaan tähän reissuun. Energialisinä meillä oli muun muassa energiageeliä, energiajuomajauheita, energiapatukoita, erilaisia siemeniä ja pähkinöitä. Koska rankat päivät täytyi palkita hyvin, halusimme, että ruoka myös maistuu hyvälle. Ja tietenkin, koska on myös lapset mukana, halusimme, että ruoka maistuu kaikille. Ostimme kaikille uudet vaelluskengät, koska sellaisia meillä ei vielä aikaisemmin ollut. Näitä koeponnistettiin useilla kävelylenkeillä kevään ja alkukesän aikana. Rinkat pakattuina olikin aika aloittaa suuri seikkailu ja kohti Kilpisjärveä matka alkoi Etelä-Suomesta. Päivä 1. Ollaan lähdetty tänään Kilpisjärven luontokeskuksesta aamupuoli 9. Me ollaan nyt tässä 7 tuntia vaellettu ja hirveästi täällä ei ole ollut noita vesistöjä, että oltaisiin saatu vettä. Noista järvistä sitä ei olla otettu, mutta ollaan etitty virtaavia jokia, joita on 1 ollut matkan varrella. Että meillä on nyt vedet loppu tällä hetkellä, eikä ole pystytty syömäänkään sit ruokaakaan, koska ei ole tosiaan sitä vettä. Saana näkyy vielä tuolla pikkasen takana ja kyllä tässä vielä muutama tunti on edessä, että päästään meidän ensimmäiseen varaustupaan Saarijärvelle. Ja on ollut aika mäkistä reittiä. Ensimmäistä noin 6 kilsaa oli kivikkoista ylämäkeä ja sitten tässä on ollut vielä paljon kivikkoa matkan varrella muutoinkin. Ilma on ihan ok, että on joku 25 astetta ja välillä vähän tuuleekin, että on tässä saanut hikoilla. Päivä 1 edelleenkin. Löydettiin nyt tätä vettä ja pysytään hengissä. Nyt ollaan tekemässä ensimmäistä lounasta. Meillä on tuossa jalostajan lihapullat makaryynin kanssa tulossa. Ja sitten iltaruoka syödään sitten tuolla varausmökillä. Poika tuossa viilentää purossa jalkoja ja tyttö nukahti tuohon kiven päälle päikkäreille. Tässä syödään ja sitten jatketaan kohti Saarijärven varausta. Päivä 1 saavuttiin Saarijärvelle, mitähän me nyt tuossa patikoitiin, 8:30 lähettiin ja 6 aikaa tultiin tänne se 13 kilometriä. Tässä on Saarijärvi ja käytiin tuossa uimassa hiet pois ja
Tuolla vähän kauempana näkyy toi varaustuvat, missä me nyt sitten yövytään. Vähän pitää pyykata tuossa järvessä hikisiä vaatteita ja sitten mennään tehdä illallisen tekoon ja vähän hierontaa ja nukkumaan. Oli kyllä pirun raskasta. Ensimmäisenä päivänä saimme nauttia vielä tuoreruuasta, sillä olimme pakanneet itse tehtyä ihanaa bolognesea pakastettuna mukaan. Päivä 2 valkeni. Mentiin eilen jossain kympin maissa nukkumaan ja täällä on paistanut sen verran aurinkoa ja lämmintä. Ollaan 8 tunnin yöunet vedetty, niin lähdetään tekemään aamupalaa ja sitten jatketaan matkaa kohti Meekonjärveä. Me ollaan tosiaan tässä varaustuvassa, meidän kamat on täällä levällään. Täällä on 8 sänkyä ja sitten tuossa on vastapäätä käytävää vielä toiset 8, mutta saatiin olla tää yö ihan täällä keskenämme rauhassa ja pakataan kamat ja sitten lähdetään menee. Tuossa vieressä on sitten vielä noita autiotupia, että nämä on tosiaan ihan uusia vuoden 2 vanhoja, että on siistissä kunnossa ja sitten täällä on kierrätyspisteet ja noi huussit sitten myöskin olemassa. Maisemat on mitä maukkaimmat. Tuolla näkyy Saarijärvi, jossa siis tosiaan olemme. Jokaisena aamuna söimme tuhdinpuuron. Lisäsimme siihen maitojauhetta, proteiinijauhetta sekä siemeniä, pähkinöitä ja kuivattuja hedelmiä sekä makeutimme mansikkahillolla. Päivä 2. Äsken tosiaan syötiin noi prekut ja meillä meni toista tuntia lähtöön, kun noiden rinkkojen kanssa kuitenkin menee jonkun verran aikaa, niin me startattiin 8:15. Tuolta en tiedä näkyykö, mutta tuossa kun on järvenpätkää, niin tuolla näkyy noi meidän mökit, missä oltiin ja ollaan taas aika jyrkkää mäkeä paikoittain ja kivikkoa tässä noustu 45 minuuttia ja hienot on maisemat. Keli on ihan perfekto, ei ole liian kuuma, pieni tuulenvire käy ja maisemat näkyy todella kauas täältä. Nyt sitten jatketaan vielä joku ehkä noin 7 kilsaa lounaspaikkaa ja vähän levätään, jatketaan siitä sitten seuraavalle mökille 10 kilsaa. Moro! Näissä maisemissa kelpaa. Saana siellä vielä näkyy kaukana taustalla ja sen takana Norjan vuoristo. Kilpisjärveltä on noin ehkä 16 kilometriä. Vielä näkyy tuolla meidän viime yön punkkapaikka Saarijärvi. Nyt lähestytään päivä 2. Lähestytään sitä meidän lounaspaikkaa. Täällä alkaa tämmönen laakso tulemaan vastaan. Lapset kököttää kivellä. Ensimmäinen joen ylitys täällä laaksossa. Täällä kasvaa ihan kukkasetkin ja tuolla päin, jossa on meidän lounaspaikka odottamassa. Nyt raikastetaan vähän jalkoja, poistetaan hiet, kun vähän ylitetään tuossa krokseilla. Päivä 2. Nyt tässä on 3. veden ylitys. Kyllähän nämä oikeasti pääsis harppomallakin, jos haluaa vähän takaa, mutta meillä on nyt kroksit jalassa ja vaelluskengät kaulasta ja sitten mennään ylittelemään jokea. Nonni, päivä 2. Lounaan jälkeen lähdettiin kohti Meekonjärveä, johon on 10 kilsaa. Tämä on hyvin tämä päivä. Tasaisempaa heittiä. Sellaista vähän saanut tapsana nopeampaa tahtia. Päästään hyvin taas tuvalle sitten ruuanlaittoon ja lepäilemään. Huomenna lähdetään sitten Pitsyjärvelle päin. Ei tietenkään verran vangita sellaisena kuin ne on, mutta tulepas itse katsomaan. Nyt saavutaan Meekonjärvelle. Ollaan tuossa 9 tai 19 kohta kävelty. 9 kilsaa edellisestä. Maisemat on ihan mielettömät. Meekonjärven tuvat on tuolla alhaalla, niin ton järven rannalla. Meekonjärvellä tällainen aivan mieletön vesiputous. Ja ihan mielettömän kirkasta vettä. Aivan törkeän kirkasta vettä.
Tultiin nyt Meekonjärven varaustuvalle ja käytiin tuolla aika mageissa maisemissa pulahtamassa raikkaassa Meekonjärvessä pesemässä itsemme ja vähän hiuksia ja muuta. Ja sitten tultiin tähän varaustupaan. Tää on tämmönen huomattavasti pienempi kuin edellinen, mutta tämäkin on 8 hengen tupa. Toivottavasti saadaan olla täällä omalla porukalla. Tänään laitetaan ruuaksi tonnikalaa ja riisiä ja nautiskellaan maisemista. Vaellettiin tänään 10 tuntia, 19 kilometriä. Niistä varmaan pari tuntia oli lepoa tuossa matkalla, mutta oli taas todella rankka. Kaikilla on jalat aivan murskana ja olkapäät rikki ja jalkapohjat rikki. Mutta mikä hienointa, tänne meidän mestaan itse asiassa näkyykin jo halti, mikä on tuolla toisella puolella. Eli se on tuolla kaukaisuudessa, tuolla ihan keskellä tätä kuvaa, niin tuolla kaukana siintää pari nyppylää tuolla ylhäällä. Siellä on halti ja sinne me mennään. Huomenna 11 kilsaa vaan edessä, joten piece of cake. Huomiseen! Päivä 3. Kello on vähän vailla 8. Nukuttiin vähän pidempää tänään, kun tänään on edessä vain 10 kilometriä, niin me ollaan hyvissä ajoin tänään sitten Pitsusjärvellä. Onpa upeat maisemat täällä Meekonjärvellä. Tuossa käytiin eilen uimassa peseytymässä ja suoraan edessä tuolla on halti odottamassa meitä. Huomenna me mennään sinne. Ja tuolla on Meekonjärven varaustupa, jossa me yövyttiin. Nämä maisemat on aivan käsittämättömiä. Täällä me ollaan keskellä ei mitään. Matka jatkuu. Päivä 3. Me ollaan nyt tässä parisen tuntia vaellettu ja ehkä noin 4 kilsaa edetty tuolta Meekonjärveltä kohti Pitsusjärven tupaa. Tässä oli tämmönen hienon näköinen tuommoinen virtaus ja tää joki on jatkunut ihan sieltä Meekonjärveltä asti. Maasto on ollut haastavaa koko tämän matkan. Paljon kivikkoja, mitä loikitaan yli ja hankalakulkusta polkua, niin kuin suurin osa muutoinkin tähän asti tällä reissulla. Kohta mennään sitten niille Pitsuskönkään putouksille lounaalle. Sitä odotamme kovasti. Päivä 3. Edelleenkin matkataan Meekonjärveltä Pitsusjärvelle. Ollut aika hankala reitti, niin oltu monessa kohtaa breikillä ja haltihan siellä siinettää edessäpäin ja kohta varmaan ne putouksetkin tulee, ne kuuluisat putoukset. Nyt ollaan tekemässä taas safkaa tässä välivaiheessa ja sitten jatketaan matkaa eteenpäin. Tytär nukkuu tuossa makuupussissa väikkäreitä. Päivä 3. Nyt ollaan tultu näihin Pitsuskönkään putouksille, mitkä on yksi Suomen korkeimmista. Aivan mielettömän upeat. Tuonne kun pääsisi vähän selkähierontaan alle, niin tekisi oikein hyvää.
kirkasta vettä ja valtava voima. Päivä 3. Saavuttiin tuossa 5 aikaa tänne Pitsusjärvelle. Mitäs me nyt tänään mentiinkään? 7 tuntia vaellettiin, 10 kilometriä oli aika haastavaa maastoa, yllätys taas. Mutta sitten jäätiinkin niitä Pitsusköngäksen putouksia myöskin ihastelemaan. Täällä ollaan nyt Pitsusjärven varaustuvassa. Tämä on 10 hengen tupa. Me vallattiin toi alakerta ja käytiin vähän virkistäytymässä Pitsusjärvellä. Siinä oli vähän haastavaa mennä, niin jäi osittain menemättä. Ja täältä olisi nyt sitten huomenna 12 kilometriä tonne Haltin korkeimpaan kohtaan, mihin lähdetään sitten ajoissa aamulla, jotta päästään takaisinkin, koska se tulee olla ylivoimaisesti pisin päivä sitten meille. Ja jälleen kerran mökkimaisemat ovat hulppeat. Letut mansikkahillolla ihan parasta. Päivä 4. Tänään herättiin 6 ja lähdettiin vallottamaan Haltia. En ole ihan maailman paras aamuheräjä normaalisti, että tähän aikaan harvoin tulee herättyä, ellei ole joku lomalento tiedossa tai joku duunimatka. Koska mielestäni nukkuminen on heti vaeltamisen jälkeen elämässä parasta. Mutta lähdettiin tosiaan aikaiseen, koska meillä on nyt 11 kilsaa Haltiin sinne korkeampaa kohtaa ja sitten tietysti sama matka takaisinkin, että on tämän viikon pisin etappi tai reissu tiedossa ja sitten vielä naapurivaeltajat eilen vinkkas, että tänään saattaa ruveta satamaan 10 maissa. No kello on nyt 9.22, vielä näyttää aika okolta nuo pilvet, että saadaan miten meille käy, että ollaan tietysti varustauduttu myöskin noilla sadeviitoilla ja sen semmosilla. Täällä sitten tosiaan sieltä Pitsusjärveltä lähettiin ja sitä sitten aina kun ajattelee, että oot kävellyt vaikka 5 kilsaa, niin se todellisuudessa on varmaan 2,5. Että eteneminen on loppujen lopuksi hyvin hidasta, koska tämä on tämmöistä kivikkoa ja sellaista kunnon polkua ei ole hirveästi matkan varrella ollut. Pikkasen näyttää tuossa nuo pilvet liikahtelevan, se on aina hienon näköistä noita tuntureita vasten, kun ne liikkuu ja tulee siellä perässä päin. Tässä ollaan nyt mitäs me nyt ollaan menty? Vajaa 50 kilometriä ollaan vaellettu nyt 3 päivän jälkeen. Aikamoinen setti tälleen amatööreille. Muutama kilsa vielä jäljellä Haltin korkeampaan pisteeseen. Tämä on ollut nyt, en mä tiedä, joku 1,5 kilsaa pelkkää tuommoista kivikkoa, mitä tässä nyt noustaan. Että semmoista aika hidasta etenemistä, kuten näihin piireihin kuuluukin. Mutta nyt ei ole enää pitkä matka kalottireitin puoleen väliin ja kohti sitä päämäärää, mitä varten tänne lähdin. Tollasta murikkaa kiivetään. Sadepilvet lähestyvät meitä koko ajan. Saa nähdä, miten meidän käy. Täällä ollaan nyt kohta varmaan perillä. Tää on tällaista kivikkoa. Tää on hyvin vaarallistakin paikoittain. Etenkin tulee olemaan tuo lasku. Kun tää on tällaista näin, mitä täällä mennään sitten viimeiset 4,5 kilometriä. Nämä vaan pahenee nämä louhikot täällä, mutta nyt ei pitäisi enää kauhean pitkä matka olla. Ja pilvet alkaa väistymään yltämme. Kastuttiin tuossa. Oli toki nämä viitat päällä, mutta tuolla alkaa jo aurinko kaukausuudessa pilkottaa. Ja sitten mä toivon, että kun me olemme tuolla huipulla, me näemme sieltä kaikki. Kohta ollaan perillä. Siinä se alkaa olemaan. 2 metriä enää. Läpi tuulen ja tuiskun. 55 kilometriä.
Ja sitten siinä se on. Ja kotiin. Päivä 4. Käytiin tosiaan halti huiputtamassa, tai siis siellä korkeammassa pisteessä, ja alkoi sataa tossa. Ollaan tässä 4 kilsaa tultu alas ja pistetään lihapullat, trangia ja pidellään täällä sadetta. Todennäköisesti sataa seuraavat 8 kilsaa, kun päästään tuvalle päin. Ja laitetaan sitten kamina päälle ja ihmetellään elämää. Joskus näinkin. Päivä 4. Käytiin siellä haltilla ja rupeshan se sitten sataa ihan huolella siinä laskeutuessa. Saatiin kuitenkin ihan kivat kuvat sieltä, se vähän selkeni siellä sitten kun päästiin huipulle ja siinähän me syötiin ne ruuat siinä alhaalla ja sitten se koko loppumatka siinä satoikin ihan riehakkaasti ja kaikkien kengät kastui ihan läpimäräksi ja vaikka me oli sadeviitat, niin kyllä ne muutkin vaatteet siinä pääsi kastumaan, että oli paluumatka kyllä tosi heavy, että oli ihan semmoista mutaa ja semmoista todella märkää. Kaikki polut oli tosi märkää, että ei siellä oikein kuivin kengin niin ollut mahdollistakaan päästä sitten tänne Pitsusjärven tuville takaisin. Täällä ollaan nyt tosiaan täällä varaustuvassa, missä oltiin viime yökin oman perheen rauhassa. Viereinen, mikä tämä nyt onkaan, autiotupa, niin se on tupaten täynnä 10 henkeä pienessä mökissä, niin meillä on täällä oma rauha onneksi. Tuolla meillä on kamina ollut päällä ja kamat roikkuu siellä orrella ja ruoka valmistuu ja kynttilät palaa. Huomiselle on luvattu vähän sadetta taas, joten siihen valmistaudutaan, mutta paluupäivä sitten yli huomenna pitäisi olla toivottavasti selkeämpi. Eli seuraavana päivänä, eli huomenna 21 kilometriä Pitsusjärveltä Kuonarjoelle ja sitä seuraava eli paluupäivä Kilpisjärvelle 21 kilometriä Kuonarjoelta sitten sinne Kilpisjärvelle. Rankka setti, mutta nyt ollaan reilusti jo yli puolen välin. Kyllä tää tästä. Maailman makuja tarjolla. Päivä 5. Herättiin tänään 7. Piti herätä 6, mutta se olikin Norja-aikaa se herätyskello. Lähdettiin sitten vähän ennen 9. Tässä ollaan nyt joku 2,5 tuntia vaellettu Pitsusjärveltä kohti Meekonjärveä ja sieltä tänään vielä tonne Kuonarjoen varaustuvalle. On ollut vähän ankea aamu meillä kaikilla ja ärsyttänyt, kun eilen tosiaan satoi ja oltiin kylmissämme ja saatiin tietysti nukkua lämpimässä varaustuvassa. Mutta sitten aamulla vaatteet oli kuivat, mutta edelleenkin ihan sisältä läpimärät kengät kaikilla. Niin tänään ollaan sitten, vaikka laitettiin pussit jalkoihin, niin oltu ihan läpimärkänä jo nämä ensimmäiset 5 kilsaa, mitä tässä sillalla nyt ollaan. On pilvistä, pikkasen sadellut tässä matkalla. Toivotaan nyt, että ainut toive olisi, ettei nyt enää sataisi. Ei tällä muuten tällä synkällä ilmalla ole väliä ja mehän ollaan nähty tää koko 55 kilsan reitti tullessamme kauniissa säässä, niin ollaan nähty noi kaikki tunturimaisemat, että tänään näkyvyys on kuitenkin huomattavasti heikompi, niin me ollaan siitä onnekkaita, että me ollaan päästy näkemään kaikki hienosti. Myöskin sieltä haltin päältä eilen sarasti, kun pääsimme sinne sitten huipulle. Tai siis korkeimpaan pisteeseen. Päivä 5. Tänään mentiin mutaista reittiä Pitsusjärveltä Meekonjärvelle päin. Onneksi sade kuitenkin lakkas jossain vaiheessa ja saatiin suojat pois sitten ympäriltämme. Syötiin lounas Meekonjärvellä ja jatkettiin tuossa 3 pintaan kohti Kuonasjärven varaustupaa. Ja nyt on lepposa ilma ja ensimmäiset porotkin tuolla ovat ja niitähän onkin monta kymmentä siellä tokassansa. Ihan mahdoton määrä liikkuu tuolla.
Heillä riittää lääniä temmeltä. Päivä 6, eli viimeinen vaelluspäivä koitti. Herättiin tänään 5, lähdettiin matkaan 6:30. Semmoinen eka kilsa oli poutaa, kunnes alkoi sitten satamaan ja ihan hypposen ja salamoitteen kerran. Oli aika pelottavaa olla tuollaisessa paikassa, missä sä et pääse mihinkään suojaan. No siitä sitten päästiin ja pikkasen poutaantui ja lähestyttiin sitten Saarijärveä. Eli toi etappi on Kuonasjoelta Saarijärvelle 9 kilsaa se aamulenkki. Niin loppu 2 kilsaa tuli ihan vaakatasossa vettä ja kastuttiin täysin läpimäräksi. Kaikki housut ja kaikki mitä päällä on, niin kastuttiin. Ja sitten tultiin Saarijärvelle ja oltiin tuossa autiotuvalla 2 tuntia. Tytär otti siinä vähän päikkäriä, syötiin, yritettiin kuivatella vaatteita, eihän ne nyt tuolla mihinkään kuivu. Nyt ollaan jatkamassa tässä matkaa Saarijärveltä viimeiselle etapille 12 kilometriä Kilpisjärvelle matkaa. Nyt on poutaista. Saattaa sataa vielä tälläkin pätkällä, mutta nyt näyttää toistaiseksi ihan hyvältä. Eli ollaan vielä täällä Saarijärven tuvilla, mikä oli se meidän ensimmäinen etappi silloin 6 päivää sitten. Tällaista tämä on ollut tämä matka näille ilmoille. Nyt ei mitään mahda. Siellä näkyy jo Saanatunturi ja siellä meidän asuntovaunu odottaa 12 kilometrin päässä. Vielä jaksetaan viimeiset kilsat ja sitten on 110 plakkarissa. Kilpisjärven mahtava saana, tunturi tuimien tuulien. Sieltä se lähestyy vielä noin ehkä 5 kilsaa ja kalottireitti on suoritettu. Kastuttiin tuossa taas matkalla. Sehän oli oikein mukavaa, kun oltiin juuri saatu Saarijärvellä vähän edes kuivaa päälle, mutta märillä mennään sitten loppuun asti. Nyt on taas hienot kelit. Päivä 6. Jäljellä on semmonen 800 metriä luontokeskukseen. Sitten on menty 21 kilsaa tänään Kuonarjoelta tänne Kilpisjärvelle. Läpi sateen ja tuiskun ja ukkosten. Nyt on voimat kyllä niin lopussa, että se antaa viimeisille metreille kyllä ihan joka ikisen ponnistuksen, että jaksaa nostaa tuota jalkaa eteenpäin. Sen verran hevi päivä ja 6 päivää on ollut, ettei mitään järkeä. Fyysisesti on aivan rikki. Ikinä ollut näin poikki, vaikka on minkälaisia urakkahommia tehnyt ja muuta. Mutta kohta se rajapyykki tulee. Tässä se nyt on. Tultiin perille. Huhha, hei, ja itku tulee. Nyt se on tehty. Nyt on kulunut 1,5 viikkoa haltinvaelluksesta. 2 ekaa päivää meni ihan täysin palautumiseen ja sitä me jatkettiin sitten viikkolomaa, niin saatiin ottaa sitten kutakuinkin aika rennosti se aika sitten ennen kuin palattiin töihin. Mitään suurempia haavereitahan meille ei kenellekään sattunut, että lapsilla ja mulla oli jo siellä vaelluksen aikana ja viikko vielä sen jälkeen kovat jalkasäryt jalkapohjissa ja pohkeistossa, mutta ei oikeastaan muuta. Ja sitten miehellä taisi 3 varpaan kynttäkin irrota ja oli joku isompi rakkula jalassa, että säästyttiin onneksi sitten muilta haavereilta ja ei sairastuttu, vaikka märissä vaatteissa siellä kuljettiinkin. Meidän taustaan siis vaeltajana on aika aloittelijoita. Toki liikutaan paljon luonnossa ja ollaan monet Suomen tunturit ja Pohjois-Norjan tuntureita ja vuoria käppäilty eteenpäin, mutta ne on ollut vain tämmöisiä päiväretkiä, että me ollaan koskaan oltu esimerkiksi just tällaisilla yöretkillä. Ja pisin tyyppisesti on ollut ehkä joku 10 kilsaa ja sekin tyyliin yhdellä repulla koko jengi, että sitten me treenattiin tuossa keväällä Sipoon korvessa ja Nuuksiossa ynnä muualla
noilla meidän lainarinkoilla ja laitettiin niihin kiviä ja kahvakuulaa painoksi, että saatiin vähän tatsia sitten, mitä se suurin piirtein tulee olemaan, mutta totta kai tuommoinen pitkä 6 päivän vaellus niin on vielä paljon muutakin kuin mitä me oltiin harjoiteltu. Sitten mä kerron vielä niistä vinkkeistä ja havainnoista, mitä sitten siellä reitillä oikeastaan oli, ja mennään ekaksi tuohon ruoka- ja juoma- ja jätepuoleen. Siinä alussa, mä videon alussa kerroinkin, että kuinka valtavan tärkeä se ruoan suunnittelu on, että se, kun kulutat paljon energiaa, niin sitä pitää olla ihan mielettömästi mukana, että välipalojen tärkeyttä, niiden energiasaantia, niin ei voi tarpeeksi painottaa, että sitä kannattaa ottaa ihan reilusti mukaan ja laskea vähän, että miten aterioista sitä ylipäätänsä tulee. Me pakattiin kaikki ateriat omiin pusseihinsa ja sitten aina se 1 päivän kaikki ateriat, missä oli tosiaan ne lounaat ja illalliset, ne me laitettiin vielä yhteen pussiin ja numeroitiin ne päiväjärjestyksessä ja otettiin aina päällimmäiseksi se pussi, jotenka sitten matkan varrella oli helppo ottaa sieltä juuri sen päivän safkat ja ne oli helposti saatavilla sitten joka päivällä ja sitten kun illalla mentiin tuvalle, niin sitten laitettiin taas seuraavan päivän pussi siihen päälle. Ruokaahan pystyi tekemään niillä autiotuvilla, että meillä ei loppujen lopuksi strangia käytetty hirveästi. Meillä oli sitä priitä mukana, mutta ei sitä mennyt ehkä kuin jos 0,5 litraakaan meni, että meillä oli 2 litraa sitä mukana, kun tuvissa pystyi sitten kuitenkin käyttämään sitä kaasuhellaa siellä. Jätehuoltohan reitillä on hyvin suunniteltu. Ainoastaan Kuonarjoen tuvalla ei ole jätteenkeräystä, mutta joka paikassa muualla oli, että oli ihan erikseen pahvit ja metallit ja muovit ja niin poispäin, että jätettä ei tarvinnut kuljettaa ollenkaan koko matkan aikana. Sitten vedestä, ainakaan nyt kun me oltiin heinäkuussa, niin kun lähdettiin Kilpisjärven luontokeskuksesta niin sinne Saarijärvelle asti, niin siinä oli tosi heikosti vedenottomahdollisuusia. Siinä oli niin kuin siellä Kilpisjärvellä päin yksi joki, mistä pystyi ottaa. Ja sitten oli useampi kilsa sitten siitä, mistä pystyttiin ottamaan. Että meillä loppui siis siinä heti alkutaipaleella vedet kesken, että me oltiin otettu vain litra per henki. Että siihen pitäisi ottaa ainakin se 2 litraa heti alkuunsa. Ja sitten kun me kuitenkin ruoan valmistuksessakin tarvittiin sitä vettä, niin sen takia meidän toi lounas myöhästyi aika paljon, että me syötiin vasta joskus 4 aikaa sitten ekana päivänä lounas, kun ei ollut siihen tarvittavaa vettä, kun oli pastankeittoa ynnä muuta. Muutoin siellä oikeastaan oli aika hyvin sitä vettä saatavilla sitten sen jälkeen. Sitten tuosta veden puhdistuslaitteesta mä mietin sitä silloin keväällä, että hankitaanko semmoinen tai niitä puhdistustabletteja, mutta ei hankittu ja en oikeastaan koe sille olevan tarvetta Suomen puhtaimmissa vesistöissä. Että muistaa vaan ottaa sellaisista hyvin virtaavista kohdista sitä vettä ja katsoa, ettei edellinen ole hikisiä sukkia puhdistanut just siellä ylävirrassa, niin kyllä siellä hyvin pärjää. Meillä ei ollut minkään asteisia oireita siellä. Tuvista sen verran, kaikissa varaustuvissa oli jonkinasteiset patjat ja tyynyt, että meillä oli mukana semmoiset kevyt makuupussi peittohenkiset ratkaisut, mitkä sitten laitettiin jokaiselle meistä. Ja joissain niissä autiotuvista, missä käytiin tekemään lounasta tai tsekattiin ikkunasta sisään, niin siellä ei ollut välttämättä ollenkaan edes patjaa, että ihan puun päällä sitten jengi siellä nukkui, että joillain oli sitten jotain ilmapatjoja tai jotain sen tyyppisiä. Ja sitten tietysti toi oma WC-paperi täytyy ottaa mukaan, että vaikka siellä oli noi huussit jokaisella tuvalla, niin oma WC-paperi pitää olla ja ihan reilusti kannattaa ottaa, se on vähän ikävämpi, jos se loppuu, kun ei ole edes puulehtiä tarjolla. Netti toimi Kilpisjärveltä Saarijärvelle asti ja sitten se toimi tuossa Kuonarjoen ja Meekonjärven välimaastossa niissä korkeimmilla kohdilla ja sitten siellä Haltin yläpäässä toimi myöskin. Ylipäätänsä maastosta on tullut hyvin selväksi tämän videon aikana, että se oli haastavaa, kivirakkaa ja sade sitä vielä enemmän sitä etenemistä vaikeutti, mutta tosiaan Kilpisjärveltä kun lähdetään, niin se on 6 kilsaa melkein pelkkää ylämäkeä, että siinä lähti niin kuin hapot saman tien ensimmäisenä vaelluspäivänä. Ja etäisyyksiä on hirveän hankala siellä arvioida, että vaikka me nähtiin niitä varaustupiakin jo sieltä kaukaa, niin saattoi mennä helposti tunti tai 2, että me oltiin niillä. Että kun ne pienenä pisteenä tuommoisessa maastossa näkyy, niin me ollaan todellisuudessa tosi kaukana, etenkin vielä sen vaikeakulkuisen maaston takia. No me varattiin tosiaan se 6 päivää tähän
tässähän moni käy sen 10 päivässä, 12 päivässä ja saattaa sitten lähteä muuallekin polulle katselemaan muita juttuja tai kalastella tai muuta tehdä siellä välimaastossa, että tämä 6 päivää oli tosi tiukka ja sen takia meillä oli näitä yli 20 kilometrin päiviä, näitä 10 tunnin vaelluspäiviä, että se oli sen takia aika heavy, että jos vaan on mahdollista siihen se 7. tai 8. päivä laittaa, niin suosittelen kyllä sitä vahvasti. Sitten vaatetuksesta, koska kelit muuttuu lämpimästä kylmään, etenkin varmaan sitten keväällä ja syksyllä, kun meillä heinäkuussakin siellä käydessä oli 30 astetta ja sitten olikin yhtäkkiä 10 astetta ja hirveä vesisade, niin kannattaa siihen varautua ottaa lämmintä ja viileitä vaatetta mukaan. Että meillä oli teepaitaa, sortsia ja sitten taas viilemmille keleillä oli ihan kerrastot ja pitkää paitaa mukana. Sukkia kannattaa ottaa joka päivälle yhdet, koska ne kuitenkin hikoilee tai kastuu ja siellä ei oikein pystynyt kuitenkaan kuivattelemaan niitä seuraavalle päivälle, niin ne loppu meiltä kesken. Ja kengät tietysti on se tärkein työväline, mitä siellä tarvitaan. Että niiden täytyy olla tukevat, paksupohjaiset, koska siellä kävellään käytännössä koko ajan kivikon päällä. Ja heti kun tuli vettä, niin kiven päällä oleva sammal muuttuu aivan niin kuin tavallaan yhtä liukkaaksi kuin jää. Ja sitä kun on niin paljon, niin se hidastaa matkaa ihan valtavasti. Eli se pito täytyy olla valtavan hyvä sitten siinä kengän pohjassakin. Ja korkea nilkkakin täytyy olla niissä, koska monta kertaa se taittuu se nilkka siellä kivikossa, niin se edesauttaa sitten näitä tapaturmia siellä. Ja sauvat on ehdottoman tärkeät juurikin tässä kivikossa kävelyssä, että se pelasti todella monelta kaatumiselta ja nilkan nyrjähtämiseltä, että kun pystyy ottaa tukea siellä ja sitten kun sateella kuitenkin se muuttuu sellaiseksi liejuksi se polku, niin se myöskin liukastaa hirveästi jalkoja, että suosittelen vahvasti sauvoja, mitkä myös auttaa tietysti noiden veden ylitysten kanssa. Veden ylityksistä sen verran, että ainakaan heinäkuussa niitä ei käytännössä juurikaan ollut, että periaatteessa pitkäjalkainen pystyy loikkimaan niistä helposti yli, mutta jo pelkästään 1 päivän sade nostatti veden niin korkealle, että sitten piti laittaa kroksit jalkaa. Ja vesisade oli muodostanut jopa sellaisia aivan uusiakin puroja, mitä ei vielä menomatkalla ollut edes olemassakaan. Niin sitten siellä oli jonkun verran niitä, että toki sitten varmasti keväällä niitä on paljon enemmän, kuin vesi on korkeammalla näiden sulavien rinteiden alla, niin silloin varmasti sitä on enenevissä määrin. Tykättiin kuitenkin kahlailla siellä, koska jalat turposivat siellä matkan varrella, niin se raikasti mukavasti sitten sitä jalkapohjauksesta. Muutenkin särkin, niin oli siellä ihan hauska käydä sitten vähän lilluttelemassa siellä. En tiedä, oliko 4 vai 6 astetta vettä, mutta oli se ihan mukava kokemus sekin. Reitti oli tosi selkeästi merkattu niillä punatäpläisillä keppuloilla, mutta me kuitenkin onnistuttiin heti kun Kilpisjärveltä lähdettiin, kilometrin päässä on semmoiset huussit ja joku retkeilymaja, niin me lähdettiin siitä sitten huitomaan väärään suuntaan. Ja kun keppejä ei näkynytkään, niin käännyttiin takaisin, niin meillä tuli heti ekana päivänä se 1 kilometri sit lisää siihen reissuun, mutta sen jälkeen ei enää eksytty reitiltä ja varsinkin siellä haltihuipulla niitä ihan muutaman metrin välein, että ei ole pelkoa siitä. Et toki me sitten karttaa käytettiin aina välimaastossa, kun vähän yritettiin arvioida, että jos oltiin vaikka jonkun sillan tai putouksen kohdalla, että kuinka kauan tässä nyt voisi olla sitten sille varaustuvalle, että kauanko meillä tänään menisi, että missä vaiheessa meidän kannattaa vaikka ottaa välipalaa tai muuta ruokaa siinä, niin muutoin ei oikeastaan karttaa tarvittu ja kompassille ei ollut mitään käyttöä, mutta totta kai se kannattaa aina olla mukana, että jos sitten eksyisi siltä matkalta, niin löytää tiensä takaisin sitten oikealle polulle. No mitä tämä reissu sitten jätti jälkeensä, kun kipeät jalat ja kynnettömät varpaat, niin muistan nauttia niistä maisemista. Tuollaisille maisemille ei pääse kuin sukeltamalla oikeasti sinne erämaan sisään, kun sulla on 360 astetta pelkkää kauneutta ympärillä. Nauti siitä, että ei ole stressiä, sun arjen kiireet ei häiritse sua, sulla ei ole puhelinta eikä mitään velvoitteita ulkomaailmaan. Nauti ylipäänsä itsestäsi ja sun matkakumppaneista, koska ne on kuitenkin ainutlaatuisia hetkiä elämässä. Ja sä oot kuitenkin siellä ylittämässä itsestä niin kuin fyysisesti ja henkisesti.
se tulee antamaan sulle valtavasti voimaa tulevaisuudessa kaikenlaisissa arjen ja työn haasteissa. Että kyllä suosittelen vahvasti tuommoista irtautumista ja niin kuin itsensä likoon laittamista. Että vaikka paljon negatiivisia tunteita matkan varrella olikin, niin kyllä ne positiiviset asiat tässä jälkikäteen on kuitenkin suurin palkinto tästä reissusta. Tsemppiä sulle, jos lähdet samalle reissulle. Nauti! Lapin luonto luo outoa taikaa, se on kaunis ja vertaamaton. Rinne tunturin kauaksi hohtaa, ruskaloistossaan kuin satu on.